Tahdon olla luonasi, minun Herrani. Tahdon antaa työsi täysin itseni. Onneni on sinussa, rauhani on sinussa. Thank you.
Sinutkin saanut tänne tulemaan, niin on se, että me rakastamme Jeesusta Kristusta sen uhrin tähden, jonka hän antoi meitä edestä. Ja se rakkaus Jeesukseen on se tekijä, joka vaelenee meitä eksymykseltä. Koska kun me rakastamme Jeesusta, niin sen seurauksena me myös luemme hänen sanaansa ja Pyhä Henki avaa sitä meille. Ja se on se oikeastaan se asia, mikä on tärkeä, että me pidämme sen rakkaussuhteen Kristukseen palaavana, koska se syy, miksi moni asia on tänä päivänä kristittyjen keskuudessa vaimentunut niin paljon, niin on se, että kun on tullut muita asioita, jotka on tullut rakkaammaksi kuin se Jeesus. Ja sen takia Jumalan tahto on, että me jätämme ne epäjumalat ja kiinnitämme katseemme kokonaan siihen Kristukseen uskojen matkaan. Kiitos Jeesus tästä päivästä ja tästä hetkestä, jonka saamme täällä Kiteellä viettää sinun kasvojesi edessä. Ja Herra, me pyydämme oikein, että sinä saat voimallisesti puoltaa meidän sydämemme niin, että sinun sanasi saa meissä sijaa ja että me todella voisimme olla sanan tekijöitä eikä vaan sen kuulijoita. Sillä Herra, se on itse petosta, jos me vaan kuulemme ja se sana vaelisee pois niin kuin vesihangen selästä. Mutta kiitos Jeesus, että sinä totisesti, kun sinä henkesi kautta avaat, niin kukaan ei voi sulkea. Ja kun sinä suljet, niin kukaan ei voi avata. Herra, me pyydämme, että siunaa kaikki puheet ja kaikki, mitä täällä tänään tehdään. Ja että voisimme kaikessa odottaa vaan sinua, eikä olisi mitään muuta siinä edessä. Ja pyydämme, että avaa Petrille, mitä haluat hänen kauttaan tänään tuoda. Että se voi olla kaikille rakennukseksi ja kehoitukseksi ja nuhteeksikin, jos nuhdetta tarvitaan. Herra, me kiitämme kaikista veljistä ja sisarista täällä Kiteellä ja Suomen Siionissa ja koko maailmassa, sillä meillä on jokaisen kanssa, joka Jeesus uskoo sinun ja on sinun verelläsi pesty. Olihan mistä lähtökohdasta tahansa ja yhteys keskenämme ja me kiitämme siitä, Herra. Ja Herra, sinä näet totisesti, että me olemme menossa kohti pimenevimpiä aikoja, mutta sinun valosi kirkastaa meidän polkumme niin, että emme voi loukata jalkaa. Ylistys ja kunnia nimellesi. Aamen. Ja minua pyydettiin laulamaan laulu, jonka noin vuosi sitten sain Herralta, kun olin tuolla kotonani Uudellamaalla Siuntiossa, jossa asustelen, niin kotona siinä siivoamassa, niin yhtäkkiä alkoi sävel soimaan ja sitten piti ottaa paperi esiin ja kirjoittaa sanat. Ja mulla ei ole kyllä sanoja mukana, mutta mä yritän muistaa. Käykähän me lähteelle, elon yöstä väsyneet. Sieltä virta vesi kirkas, sammuttaen janomme,
Lähteemme onpi Kristus, joka voiton meille toi. Kuolon yöstä valon johti, elon iäisenkin soi. Rientäkäätte vettä juomaan, synnin teitä kulkeneet. Puhtautta teille suodaan, aivosta vain hellamme. Lähteemme onpi Kristus, joka voiton meille toi. Kuolon yöstä valon johti, elon iäisen myös soi. Kiittäkäämme elon Herraa, pimeydestä nousseet. Kohta koittaa päivä uusi, karkottaen pahuuden. Lähteemme onpi Kristus, joka voiton meille toi. Kuolon yöstä valon johti, elon iäisen myös soi. Lähteemme onpi Kristus, joka voiton meille toi. Kuolon yöstä valon johti, elon iäisen myös soi. Kiitos Herralle. Petri, ole hyvä. No niin, Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. Ja aika mielenkiintoista, että Jesse sanoi, että hän asuu Siuntiossa niin lähes 20 vuotta sitten. Jumalan armosta saa antaa elämäni Siuntiossa Herralle Jeesukselle. Että tällä tavalla nämä asiat niin kuin yhdistää. Ja tuli mieleen rakkaita muistoja sieltä, kun Jumala sai pelastaa, niin se oli jotakin niin ihmeellistä. Kun oli aina ajatellut sitä, että Jumala on vähän niin kuin semmoinen joulupukki juttu, että onko Jumala tottakaan. Ja sitten tapahtuu se ihme, että Herra pelasti. Niin mä muistan, kun monta viikkoa mä ihmettelin sitä, että se oli sittenkin totta. Ja sai kokea sellaista todellista niin kuin ihmeellistä silmättua aikaa. Mutta rukoillaan vielä, koska mä itse en koskaan halua käydä puhumaankaan Jumalan sanasta mitään, mä niin kuin pyydän häntä tulemaan mukaan, koska omiani en halua puhua. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä, että sä oot siunannut jo alkuhetkistä, että veljet sai väkevästi laulaa ja puhutteli sydämiä noin laulut. Kiitos siitä, että annoit Jesselle sanaa ja hieno laulu. Ja Isä, mä oikein pyydän Jeesuksen nimessä, että ihminen ei voi tässäkään hetkessä mitään ottaa, ellei taivaasta anneta, niin Isä, mä oikein pyydän Jeesuksen nimessä, että armahda ja auta niin, että voisin tuoda sinun sanasi jotakin sieltä, mitä sä haluat puhua tähän päivän hetkeen. Isä, mä oikein pyydän Jeesuksen nimessä armahda ja anna meille oikein sellainen hetki tässä, että kaikki ne arjen huoleet ja askareet, ja mitkä voi taakottaa sydäntä, että ne voitaisiin ne laittaa pois hetkeksi ja keskittyä, Jeesus, sinun sanasi. Kiitos Isä, Herra Jeesuksen nimessä. Aamen. Ennen kuin tuossa luen vähän Raamattua, niin haluan sanoa sen, että Raamattu kehottaa, että tutkikaa, kuotelkaa kaikki. Ja sen takia mä toivon ja sanon ja kehotan, ja se on vaan mun toive, vaan se on Herran käsky, että se mitä sä kuulet tänään, niin sun tulee tutkia ja koetella se Jumalan sanasta. Rukouksen kerran, onko se niin? Ja sitten jos se on niin, niin silloin meidän tulee ja täytyy toimia niin kuin sen mukaan. Ja ennen kuin tästä lähdetään eteenpäin, niin tämä ensimmäinen raamattotunti on vähän sellaista niin kuin yleistä uskosta, mitä Raamattu opettaa. Ja sitten toinen raamattotunti on seurakunnasta näkökulma, mitä Raamattu opettaa seurakunnasta, minkälainen on seurakunta Raamattun opetuksen mukaan. Ja mulla on semmoinen tyyli ja tapa aina, että mä aika paljon luen Raamattua, Jumalan sanaa. Ja se johtuu siitä, että Jumalan sana sanoo, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ja se tarkoittaa sitä, että kun evankeliumia julistetaan, niin se Jumalan sana, Pyhän Hengen
todistuksen kautta synnyttää uskon ihminen ja sitten pelastuu. Mutta sen jälkeen se jatkuu. Uskoa, pyhittävä usko ja se, että me uskossa saamme kasvaa, niin sekin syntyy uskossa kuulumisen kautta, Jumalan sanan kautta. Ja siksi mä oikein haluan varmistaa sen, että jos mä jotakin täällä puhun ohi suuni, kun mä luen paljon Jumalan sanaa, niin ainakin Jumalan sana voi tehdä sen tehtävän ja synnyttää uskoa ja viedä eteenpäin ja puhua niin kuin sitä, mitä Jumala haluaa. Et koska me ollaan kumminkin vajavaisia ihmisiä, mutta lähdetään nyt liikenteeseen. Mä luen näitä Raamatun paikkoja täältä ja jos joku kerkee seurata perässä, niin seuraa, mutta nämä tulee kumminkin sillä tavalla aika tiuhaa tahtia, koska nämä kun on Raamattu tunteja, niin tässä tunti hyvin äkkiä vielä. Efesolaiskirja 2. luku 8-90. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa, Jeesuksessa, hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Jumalan sana puhuu armosta ja siitä, että me olemme armosta pelastetut uskon kautta. Ja se on Jumalan lahja ja me ollaan tekojen kautta pelastettu, että kukaan ei voisi kerskata. Ja se on semmoinen ensimmäinen asia, kun Jumala saa pelastaa meidät, joka tulisi oikein tulikirjaimmin niin kuin tulla meidän sydämillemme. Me ymmärretään ja tajutaan se, että me olemme armosta pelastetut. Me olemme puhtaasti Jumalan armosta pelastetut. Että me ei aleta tekemään omia tekoja, eikä siitä uskosta tule sellaista suoritusta, että me omilla töillämme yritämme ansaita pelastusta. Mutta sitten kun me se sisäistetään, niin sitten Jumala haluaa viedä eteenpäin, niin kuin tässä jakeessa 10 sanotaan, että me olemme hänen tekonsa luonut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Sitten kun se armo kirkastuu todellisesti, oikeasti, niin siihen tulee myös se, että Jumalan armo kasvattaa meitä niin, että me saamme vaeltaa edeltä valmistetussa teossa. Ja Jumalan armo ei ole koskaan sellaista, että se jättää ihmisen elämään ja makamaan synnin päälle. Vaan Jumalan armo kasvattaa meitä, niin kuin Raamattu sanoo, että evankeliumi on julistettu uskon kuuliaisuuden aikaansaamiseksi. Eli silloin, kun todellinen Jumalan armo tulee meidän elämäämme, niin tulee uskon kuuliaisuus. Ja me haluamme kasvaa uskossa kuuliaisesti. Ja Raamattu sanoo näin voimakkaasti, että jos me uskomme Jeesukseen, niin meidän tulee uskoa Herraan Jeesukseen niin kuin Raamattu sanoo. Ja sitten seuraa lupaus, että eläveden virrat virtailee meidän sisimmästämme. Ja nyt tämä on todella niin kuin tärkeää tälle päivälle, näille kahdelle Raamattutunnille. Tämä, että meidän tulee uskoa Jeesukseen, niin kuin Raamattu sanoo. Se ei riitä se, että jos me vaan uskotaan Jeesukseen sinne päin, tai sillä tavalla, tai näin. Vaan Raamattu sanoo, Jeesus itse sanoo, että jos sä uskot minuun, niin usko, niin kuin Raamattu sanoo. Ja se on todella tärkeä asia, koska jos me ei uskota, niin kuin Raamattu sanoo, niin se lupaus siitä ei koskaan toteudu. Eikä se Pyhän Hengen elävöittävä työ ja se, mitä Pyhän Henki haluaa tehdä meidän elämässämme, niin se ei toteudu. Koska Jumalan sana opettaa meille ja Herra itse sanoo, että raamattullinen usko, kun me uskomme Jeesuksen, niin kuin Raamattu opettaa, ja Pyhän Hengen toiminta on liitetty yhteen. Ne ei ole koskaan erillään. Ja siellä, missä usko Jeesukseen ei ole Raamatun mukaista, niin siellä ei vaikuta Pyhä Henki, vaan siellä vaikuttaa eksitykset ja lihanteot ja perinnäissäännöt. Ja sen takia on todella tärkeää, että me uskomme Herraa Jeesukseen niin kuin Raamattu sanoo. Ja sitten Roomalaiskirje 3, ja tästä tulee useampia jakeita. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan,
sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa, jonka Jumala on asettanut armoistuimiksi uskon kautta hänen verensä, osoittaakseen vanhurskauttaan, koska hän oli jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit, jumalallisessa kärsivällisyydessään osoittaakseensa vanhurskauttaan nykyajassa sitä, että hän itse on vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Missä siis on kerskaaminen? Se on suljettu pois. Minkä lain kautta? Tekojen lain, ei vaan uskon lain kautta. Niin päätämme siis, että ihminen vanhurskautetaan uskon kautta ilman lain tekoja. Ja tässä kun mä luin tätä Raamatun kohtaa ja kun mä sain sydämelle näitä asioita, niin tässä tuli voimakkaasti sydämelle se, että Raamattu puhuu Jeesuksesta, että Jumala on asettanut Jeesuksen armoistuimeksi hänen verensä, uskon kautta hänen verensä. Ja sitten kun me katsotaan Johannes 1.17, sillä laki on annettu Mooseksen kautta, armo ja totuus on tullut Jeesuksen, Kristuksen kautta. Elikkä laki annettiin Mooseksen kautta, mutta armo ja totuus tuli Jeesuksen kautta. Ja nyt mennään vähäksi aikaa sinne vanhan testamentin aikaan. Te muistatte, että siellä liiton arkissa, niin siellä oli Jumalan laki, manna-astia ja sitten oli Aaronin viherinä sauva. Ja te muistatte, kun Jumala ilmestyi ja puhui Moosekselle, niin hän puhui armoistuimen päältä ja kerubit oli siellä molemmin puolin. Ja hän puhui sieltä armoistuimen päältä Moosekselle. Ja Mooseksen tuli välittää Jumalan käskyt, Jumalan sana sitten kansalle. Ja se on tärkeää, että juuri armoistuimen päältä tuli se sana. Ja se, mikä on mielenkiintoista, että sen armoistuimen alapuolella oli Jumalan laki. Jumalan laki, Jumalan sana. Ja armo oli sanan yläpuolella. Ja mitä se puhuu meille? Se on todella voimallinen esikuvallinen merkitys. Te muistatte silloin vanhassa testamentissa, vanhan liiton aikaan oli ylimmäinen pappi. Ja kerran vuodessa ylimmäisen papin piti mennä sinne kaikkein pyhimpään ja sovittamaan itsensä ja kansan synnit. Mutta se ei ollut mahdollista, ellei ylimmäinen pappi ottanut syntiuhrin verta ja pirskottanut sitä ja heittänyt sitä armoistuimen päälle. Ja Raamattu sanoo meille ja opettaa, että Jeesus on Uuden liiton ylimmäinen pappi. Ja ajatelkaa sitä, että kun Raamattu sanoo meille, että Jeesus kuoli ristillä meidän syntimme tähden, niin Jeesus ensinnäkin ruoskittiin. Ja silloin alkoi jo veri virtaamaan. Ja sitten kun Jeesus naulittiin ristille, niin veri vuosi meidän syntien tähden, niin että me saamme syntimme anteeksi. Niin Jeesus, hän itse oli armoistuin. Hänen olemuksensa, hänen kehonsa, hänen ruumiinsa tuli täyttää vedellä ja veren täytyy vuotaa samalla tavalla kuin se armoistuin, että synnit oli mahdollista anteeksi saada. Ja tätä asiaa mä oon nyt jakanut vähän siellä sun täällä, mutta tuon sen asian esille, koska se on todella voimallinen opetus ja se mitä Jumala haluaa sanoa ja niin kuin Jesse puhui Pyhässä Hengessä, uskon näin tästä Jumalan rakkaudesta, joka on myös tästä teemasta, että me rakastumme sen uudella tavalla Jeesukseen. Niin se sen aikainen kuoleman rangaistus, kun ristiinnaulittiin sinne ristille, niin se oli äärimmäisen julma tapa ihmisen kuolla. Tuskallinen ja yksi tuskallisimmista tavoista. Ja Jeesus sitten meni sinne viattomana meidän edestämme. Ja kun ristiinnaulutti roikkuu siellä, niin hän kannatteli käsivarsien ja jalkojen varassa itseään. Ja sitten kun voimat alkoi uupumaan, niin hän koki semmoisen hyvin hitaan ja erittäin tuskallisen tukehtumiskuoleman. Ja sitten siellä oli sellaista inhimillisyyttä ja armahtavaisuutta, että yleensä kun ihminen sai kuoleman rangaistuksen, niin hänelle annettiin sitten huumaavaa ainetta, mirhaa ja viiniä, joka oli semmoinen niin kuin sanotaan nykyajan tämmöinen niin kuin turrutuskeino, että annettiin vähän niin kuin puudutusainetta ihmiselle, että oli inhimillistä vähän kärsiä sitä kipua ja tuskaa. Ja kun Jeesukselle tarjottiin sitä, niin Jeesus ei juonut sitä. Ja se on puhutellut mua todella voimakkaasti, että Jeesus otti
Hän maksoi täyden hinnan. Hän kärsi kaikkien meidän syntiemme tähden. Hän kärsi siellä. Hän kärsi siellä meidän syntiemme tähden. Ja sitten se, mitä hän vielä teki, on todella voimallinen asia. Kun hän huusi, että se on täytetty, niin se on tutkimusten mukaan, jotka on tutkinut näitä kulttuuriasioita tarkasti, niin se huuto oli sen aikaisten voittajien huuto. Yleensä jostakin oman kotikylän pojat lähti sotimaan. Kun he palasi takaisin, he kaukanta huusi sen voiton huudon. Ja silloin alkoi ilo ja riemu kylässä, että oman kylän pojat palaa voittajina. Ja tämä silleen niin kuin murtaa mua nyt jo tässä hetkessä, että mitä siellä tapahtui. Jeesus kuoli tuskallisen kuoleman. Kauhean kivun ja kärsimyksen hän koki. Koko maailman synnin rangaistus hänen päällä. Hän ei keskittynyt omaan kipuunsa eikä kärsimyksensä. Vaan hän huusi ilon ja voiton huudon. Minkä takia? Hän näki sinut ja monet, jotka saa syntinsä anteeksi ja saa vastaanottaa pelastuksen. Ja jotenkin mä itse ajattelen, että tämä murtaa niin kuin mun sydäntä. Että jos me hengessä nähdään Jeesus siellä roikkumassa, verta vuotamana, valtavassa tuskassa kärsimyksessä, ja hän ei ollenkaan välitä siitä omasta kärsimyksestään, vaan hän iloitsee siitä, että sä saat pelastuksen, niin ainakin minun sydämeni ylistää iloitsee siitä, että Jumala ei ole itsekeskeinen Jumala, vaan hänen jokainen sekunti, kun hän katsoo meitä, jokainen hetki, hän ajattelee meidän parastamme, koska hän rakastaa meitä. Hän ei välittänyt siitä suurettomaisuudesta kivusta. Ja jotenkin mä itse ajattelen sitä, että tämä on semmoinen ensimmäinen asia, jonka ääreen meidän täytyy tulla. Meidän täytyy oikein saada niin kuin hengessä semmoinen niin kuin näky, terve näky tästä Jeesuksen ristin työstä. Ja siitä, että hän todella kärsi, mutta hän iloitsi ja riemuitsi siitä, että sä sait pelastuksen. Että se synnyttäisi meissä maasta rakkautta Jumalaa kohtaan. Ja ainakin mun sydäntä se murtaa yhä uudestaan, kun mä tuon tätä esille ja kun mä luen sitä, mitä Raamattu sanoo. Ja ikään kuin hengen silmin niin Jumalan sana pyhässä hengessä avaa sen meidän eteemme, mitä Jeesus teki meidän edestämme. 1 Pietari 1.12, jotka Isän Jumalan edeltätietämisen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta valitut Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verensä vihmottaviksi, lisääntyköön teille armo ja rauha. Raamattu sanoo, että Jeesus tuli armoistuimeksi ja Jeesus toi armon ja totuuden. Ja Raamattu sanoo näin, että hengen pyhittämisen kautta meidät on valittu Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen, totuutta elämään ja totuutta noudattamaan rakkaudessa. Ja sitten armo ja rauha lisääntyy. Ja sitten mä luen lisää Tiitus 2. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Jumalan armo ei ole halpaa armoa, niin kuin tänä päivänä usein Jumalan armosta tehdään hyvin halpaa. Se jättää ikään kuin ihmisen makaamaan synteihinsä ja ei saa tuomita eikä saa sanoa mitään. Mutta mitä sanoo Raamattu? Raamattu sanoo, että evankeliumi on julistettu uskon kuuliaisuuden aikaan saamiseksi. Ja Raamattu sanoo, että Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi. Ja kun se on ilmestynyt, se kasvattaa meitä, että me hylätään pois synti. Maailmasta himot kaikki uskonnolliset perinnäissäännöt, lihan työt, kaikki synnin teot, kaikki Jumalan armo poistaa meidän sydämestämme. Ja mitä se tekee muuta? Se kasvattaa meitä elämään siveästi, vanhurskaasti ja jumalisesti tässä nykyisessä maailman ajassa. Ja tätä on Jumalan todellinen armo. Jumalan armo kasvattaa meitä eteenpäin. Ja tuossa kun mä äsken luin, että lisääntykö teille armo ja rauha, kun me saamme olla armosta Jumalan lapsia, ja kun me saamme uskossa kasvaa mennä eteenpäin, niin Jumalan armo ja uskon kuuliaisuus ja pyhityselämä ja kaikki tämä, niin se kasvaa pikkuhiljaa koko aika. Ja se kasvaa vaan sillä tavalla, että sä suostut kasvamaan menemään eteenpäin.
Kun sä katsot pieniä lapsia, ne kasvaa vaan sen takia, että ne syö terveellistä ruokaa. Ne tulee terveellisimmiksi ja kasvaa koko aika enemmän ja enemmän, kun ne syö terveellistä ravintoa, ruokaa. Ja samalla tavalla, jos Jumalan armo lisääntyy, niin se ei voi lisääntyä mitenkään muuten kuin, että sä Jumalan sanaa tutkit, uskot sen sellaisena ja annat Pyhän Hengen vaikuttaa sun sydämessä niin, että sä uskossa ojentaudut, uskon kuuliaisuudessa Jumalaa kohti ja rakastat häntä sydämessäsi. Ja sitten mä tuon sellaisen Raamatun kohdan, jonka mä koen. Mä en puhu kenenkään yläpuolelta. Me ollaan kaikki samalla viivalla. Kukaan meistä ei ole kenenkään yläpuolella komentamaan ketään. Ja mä sanon tämän myös itselleni, mutta tämä seuraava Raamatun paikka täällä Johanneksen evankeliumi, jakeet 21-24, niin siinä on hyvin yksinkertaisesti tuotu esille yksi tärkeä ydintotuus, joka avaa meidän eteemme sen ulottuvuuden, että miksi joku ei ymmärrä Jumalan sanaa, miksi joku ymmärtää Jumalan sanaa. Ja se kuuluu näin, jolla on minun käskynyt ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa. Mutta joka minua rakastaa häntä, minun isäni rakastaa, ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Raamattu sanoo näin, että se, joka rakastaa Isän Jumalaa, joka rakastaa Jeesusta, niin Jeesus lupaa, että minä ilmoitan itseni hänelle. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa silloin, että kun Jeesus ilmoittaa itsensä hänelle, hän opettaa, neuvoa, ohjaa, hän avaa sen, mitä Raamattu sanoo. Ja tämä on semmoinen asia, että jos me halutaan uskossa kasvaa, jos me halutaan ymmärtää, mitä Jumala sana opettaa, niin me emme voi ymmärtää Jumalaa ilman sitä, että me häntä rakastaisimme. Ja sitten täällä jakeessa 24 sanotaan, että joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minun lähettänyt. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Eli jos ihminen sanoo olevansa uskossa, mutta hän ei toimi sen mukaan, mitä Raamattu opettaa. Ja vaikka hän sanoisi, että hän rakastaa Jumalaa, niin hän ei rakasta. Koska Jumalan sana sanoo, että jos sä rakastat Jumalaa, niin sä pidät Jumalan käskyt. Ja tämä Jumalan käskyjen pitäminen on tässä ajassa äärimmäisen hankalaa, vaikeaa ja jopa niin kuin harhaoppiseksi välillä julistettu aihe. Mutta jos sä lähdet tutkimaan uutta testamenttia, Uuden liiton opetusta, niin Raamattu opettaa monessa kohtaa Jumalan käskyjen pitämisestä. Mutta siinä ei ole kysymys enää vanhan liiton järjestyksen mukaisesta uskosta, niin että me olisimme vanhan liiton laina alla ja yrittäisimme ansaita pelastusta. Siitä ei ole kysymys, vaan on kysymys Uuden liiton mukaisesta järjestyksestä uskosta, johon myös kuuluu käskyjen pitäminen ja uskon kuuliaisuudessa eläminen ja kasvaminen. Ja jos me näemme itsessämme tai muissa, että usko vai ymmärrä sitä, mitä Raamattu opettaa, niin se tarkoittaa sitä, että hän ei rakasta Jumalaa. Se tarkoittaa silloin sitä, että hän enemmän rakastaa ihmisten uskonnollisia perinnäissääntöjä, itse keksittyjä oppeja ja asioita. Niitä hän rakastaa, mutta ei Jumalaa. Ja tämä on aika mielenkiintoinen asia, että Jumalan sana on ehdoton puntari, totuuden mitta. Se näyttää meille sen paikan, missä me ollaan kartalla. Rakastammeko me Jumalaa vai emmekö me rakasta? Ja tämä on niin yksinkertainen. Jos me rakastetaan Jumalaa, niin pidämme Jumalan käskyt. Ja Jumalan käskyt ei ole ihmisten käskyjä. Jumalan käskyt ei ole uskonnollisia perinnäissääntöjä, vaan se on Jumalan sanan opetusta Uuden liiton järjestyksen mukaan. Ja siinä on se Jumalan rakkaus, että me toimimme sen mukaan. Ja mä haluan vielä tuoda tähän esille sen, että tänä päivänä me näemme hyvin paljon sitä, että missä me menemme. Ja me näemme sen, että rakastammeko me Jumalaa vai emme. Ja jos me rakastamme Jumalaa, niin me pidämme hänen käskynsä. Ja Raamattu myös sanoo, että se, joka rakastaa Jumalaa ja jotka haluaa totisesti elää Jumalan sanan mukaan, niin ne joutuu vainottaviksi. Ja se tarkoittaa myös sitä samaa asiaa, kun
Jeesuksen päivinä Jeesuksen jälkeen opetuslapset joutu uskonnollisen maailman pilka- ja vainon kohteeksi, niin myös tänä päivänä on sama asetelma. Jos sä rakastat Jumalaa ja pidät hänen käskynsä, niin sä joudut vainotuksi ja halveksetuksi. Ja tämän maailman uskonnollinen järjestelmä ei tykkää eikä pidä siitä ja alkaa kertomaan sitten, että se on sellainen ja se on tällainen. Mutta silloin kun me uskomme Jumalaa ja me rakastamme Jumalaa, niin siitä on kysymys siitä, että millään ei ole mitään merkitystä eikä väliä muuta kuin sillä, että mitä Jumala ajattelee ja Jumala hyväksyy. Se ei tarkoita sitä, etteikö me rakasteta lähimmäistä. Me totta kai me rakastamme lähimmäistä. Totta kai me välitämme kaikista, uskonnollisista johtajista, vaikka muslimeista ja kaikista. Me rakastamme lähimmäisen rakkaudella. Mutta sen tulee ratkassa, mitä Jumalan sana sanoo. Ja se, että me rakastamme Jumalaa, sen tulee olla kaikki kaikessa meille. Ja mitään muuta meidän sydämessämme ei saa olla koskien uskon elämään. Ja sitten 1 Johannes 4. Siitä me tiedämme, että rakastamme Jumalan lapsia, kun rakastamme Jumalaa ja noudatamme hänen käskyjänsä. Sen rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä ja hänen käskynsä eivät ole raskaa. Eli tässä on se sama opetus. Ja tässä sanotaan näin, että siitä me tiedämme, että rakastamme Jumalan lapsia, kun rakastamme Jumalaa ja noudatamme hänen käskyjänsä. Jotenkin itse on murheen murtamana seurannut sitä jo pitkään, kuinka Jumalan lapset ei rakasta toinen toisiaan. He lihan ja puolueen, kirkkokuntien mukaan he rakastavat toinen toisiaan. Ja usein sitten, jos sä et kuulu siihen samaan oppiryhmään, kuntaan, uskonyhteisöön, niin sua ei välttämättä arvosteta eikä niinku hyväksytä ja voi jopa niin, että susta puhutaan, että se on sellainen ja se on tällainen, vaikka se ei olisi totta. Ja Raamattu sanoo näin, että siitä me tiedämme, että me rakastamme Jumalan lapsia, kun rakastamme Jumalaa ja noudatamme hänen käskyänsä. Eli silloin, kun me rakastamme Jumalaa, niin sillä ei ole mitään merkitystä, kuuluuko ihminen kirkkokuntaan tai ei kuulu, tai vaikka minkälaisia erilaisia ryhmittyy, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Vaan sillä on merkitystä ja sillä tulisi olla merkitystä, että me rakastamme kaikkia Jumalan lapsia, sisaria, veljiä, Herrassa Jeesuksessa, koska siitä meidät tunnetaan ja siitä tiedetään, että me rakastamme Jumalan lapsia ja noudatamme hänen käskyjänsä. Ja tässä voi myös lukea, että se Jumalan käsky tässä kohdassa on rakasta toista Jumalan lasta. Eli kaiken näköinen lahkohenki on lihan teko ja se on Jumalan purkutuomion alla ja ne kaikki tällaiset pitäisi purkaa. Meidän tulisi rakastaa kaikkia uskovia, riippumatta siitä, minkälainen oppirakennelma heillä on ja kuuluuko he samanlaiseen puolueeseen järjestelmään. Koska Jumalan sana opettaa, että meidän tulee rakastaa Jumalaa ja Jumalan lapsia. Ja siitä me emme pääse yli eikä ympäri. Ja jotenkin mä koen siitä, että silloin kun me lipsumme tästä ja me alamme puolueen hengessä rakastamaan ja syrjimään toinen toisia, niin me olemme silloin jo työntäneet ulos Jumalan pyhän hengen ja Jumalan voimavaikutus, että sen mitä Jumala haluaa tehdä. Ja sitten me olemme siellä kuivassa erämaassa omassa puolueessa ja noudatamme sen puolueen oppia ja asioita. Puhumme Jumalasta, teemme sitä ja tätä, mutta pidämme ylpeydessämme, lihallisuudessamme Jumalan ulkopuolella. Te muistatte, kun Jeesuskin puhui ja Raamattu sanoo, että Jumala ikään kuin joutuu välillä kolkuttamaan oven ulkopuolelta. Että ihmiset sulkeekin hänet ulkopuolelle. Eli on todella tärkeää se, että me ymmärtäisimme sen, että mitä Jumalan sana sanoo. Efesolaan 4.15, vaan että me totuutta noudattaen rakkaudessa kaikin tavoin kasvaisimme häneen, joka on pää, Kristus. Raamattu sanoo näin, että totuutta noudattaa rakkaudessa kaikin tavoin kasvaisimme häneen. Eli kun paljon opetetaan uskon elämästä ja uskon kasvusta tänäkin päivänä, niin mitä Raamattu opettaa? Sä et voi kasvaa uskossa millään muulla tavalla kuin että sä noudatat totuutta rakkaudessa.
Ja silloin kaikin tavoin sä opit kasvamaan häneen enemmän ja enemmän uskossa. Totuutta noudattaa rakkaudessa. Tänä päivänä hyvin usein totuus ja rakkaus on toistensa vastakohta. Hyvin usein kuulen totuutta ja totuuden torvet julistaa totuutta. Ja heillä ei ole tippaakaan armollisuutta eikä rakkautta lähimmäistä kohtaa. Ei toisia uskon sisällä veri kohtaa. Ja se on vaan tärkeää, että totuus viuhuu. Ja sitten toinen äänilaita on se, että rakkaudesta suu puhuu. Ja julistetaan rakkautta, mutta kartellaan Jumalan sanan totuutta. Pelätään, että se satuttaa, loukkaa, ihmiset suuttuu. Mitä Raamattu sanoo? Totuutta noudattaa rakkaudessa meidän tulee kasvaa Jeesuksen. Jumalan rakkaus ja totuus on erottamattomat. Ne on aina yhdessä ja ne toimii aina yhdessä. Ja silloin kun me uskomme sen ja suostumme siihen, niin vain sillä tavalla me voimme uskossa kasvaa. Me emme pysty uskossa kasvamaan emmekä menemään eteenpäin Jumalan lapsina, jos me teemme omia rakennelmiamme ja ajattelemme niin tai näin, vaan meidän tulee uskoa Jeesukseen niin kuin Raamattu opettaa. Ja silloin totuutta noudattaa rakkaudessa tulee äärimmäisen tärkeäksi opetukseksi. Se on semmoinen ikään kuin perusta, miltä kaikki lähtee ja menee eteenpäin. Ja sitten semmoinen seuraava jae, jonka luen, niin se on sellainen opetus, jota aikoinaan kuuli paljon ja sitä on julistettu aikoinaan, mutta tänä päivänä se on äärimmäisen harvinainen. Luukas 9.23. Jeesus sanoo, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Ja seuraava Raamatun kohta, joka puhuu samasta, Roomalainen 8.13. Jos te ihan mukaan elätte, pitää teidän kuoleman. Mutta jos te hengellä kuulutatte ruumiin teot, niin te saatte elää. Raamattu opettaa sitä, että kun me tulemme uskoon, että me voimme elää uskossa, että me voimme olla Pyhän Hengen hallintavallan alla, että Pyhän Henki voi viedä meitä uskossa eteenpäin, meidän lihamme tulee kuolla. Raamattu sanoi sen näissä kahdessa kohdassa kyllin selvästi. Raamattu puhuu siitä monessa muussa kohdassa. Ja sen pitäisi olla tämän päivän opetus, että meidän tulee kuolla itsellemme. Ja sitten kun me kuolemme itsellemme, niin vasta sen jälkeen Pyhä Henki voi vaikuttaa tahtomista ja tekemistä meidän sydämessämme. Ja joskus kun olen keskustellut ihmisten kanssa, niin olen huomannut sitä, että välillä jotkut ihmiset pelkää sitä lihan kuolemaa, sitä kun Raamattu sanoo, että se joka lihassa kärsii, niin mitä tapahtuu? Hän lakkaa synnistä, Raamattu sanoo. Ihmiset pelkää, tiedätkö, niin kuin sitä lihan kärsimystä. Ja mä tuon semmoisen asian esille, jonka Herra puhui konkreettisesti aikoinaan. Mun tytär, nuorin tytär oli siihen aikaan noin 6-vuotias. Ja olin sisällä ja kesäaikana ja tyttö huutaa todella lujaa ja hän oli vähän niin kuin paniikissa. Ja hän tulee sisälle tupaan. Ja mä näen, että verta tulee jalasta ja se oli kauhean likana. Ja mä aluksi pelästyin, että nyt on pahasti käynyt, niin kun, että jalka auki. Ja sitten kun mä katsoin sitä jalkaa, niin mä näin, että siinä oli pien haava, josta kyllä tuli paljon verta ja siinä oli vähän muuta ja hiekkaa. Että ei tässä ole mitään hätää, että nyt mä puhdistan tämän puhdistusaineella. Desinfiointiainetta ja sitten puhdistetaan, ei tässä ole hätää. Ja mä sanoin sitten meidän Mirkulle, että nyt isi joutuu tekemään tällaisen jutun, että laitetaan vähän puhdistusainetta. Ja se kattoi ja kävi huutaa enemmän niin paniikki ja sanoi, että sä et laita sitä ainetta mun jalkaan. Että se sattuu vielä enemmän, kun sä tiesit, että se kirvelee. Ja mä ajattelin, että mitä ihmettä tässä nyt tekee. Sitten mä ajattelin, että kun normaalisti ihminen ja vanhempi sitten voi vähän niin kuin suutahtaa, on nyt hiljaa. Ja nyt se niin kuin laitetaan. Ja... Niin mä jotenkin koin siinä, että tällä tavalla ei voi niin kuin toimia. Että se synnyttää niin kuin enemmän niin kuin ahdistusta ja rikkoo ihmisen sisintä, jos häntä vastaan väkipakolla tehdään asioita, että se ei ole Jumalan tahto. Ja sit mä rukoilin, että Jeesus, mitä mä voin tehdä tässä näin, kun lapsi on niin paniikissa ja pelkää, ja ainut vaihtoehto on se. Ja sitten mä rukoilin siinä, ja sitten mä sain sanat ja sanoin Mirkulle, että kuules Mirkuli, että kun siellä on nyt hiekkaa ja multaa ja kaikkea likaa, niin siihen tulee bakteereita tuohon varpaaseen, ja siihen voi tulla verenmyrkytys ja tulee pahoja ongelmia siihen ja joskus jopa voi käydä niinkin sit, kun se pahasti menee, että ne voidaan niin kuin joutuu
leikkaamaan pois, mitä kaikkea mä sitten puhun siihen. Ja mä huomasin sen, että hän ei pelännyt yhtään eikä kauhistunut sitä, mitä mä sanoin. Vaan hänen silmät kirkastu ja hän niinku paletti tanssia, nosti jalan suoraan mun eteen. Ja hän ilman sanoja sanoi, että tässä on jalka, ota hänet puhdistu. Ja silloin kun se tapahtui, mä vein hänet sit saunaan, missä se puhdistusoperaatio tapahtui, niin Jumalan henki alkoi puhumaan siitä, että lihan kuolema on vallankumouksellinen sanoma. Ja oikeesti ihminen voi pelästyä ja pelätä sitä. Mutta todellinen pyhän hengen vaikuttama lihan kuolema on hyvin samanlainen tapahtuma tässä. Silloin kun pyhä henki kuolettaa syntiä meidän sydämestämme, niin se on kuin puhdistusaine, joka ei tuota kärsimystä eikä kipua. Synti rikkoo ja tuottaa kärsimystä ja kipua. Mutta kun pyhä henki vaikuttaa kärsimystä meidän sisimmässämme, niin se ei ole tuhoavaa kärsimystä, vaan se puhdistaa ja hoitaa haavatunteet. Ja silloin kun ihminen ymmärtää, että on uskovainen, niin hän toimii niin kuin pikkutyttö siellä, meidän pikkutyttö. Hän avaa sydämensä, että isä puhdista mut, mä haluan puhdistua. Hän suostuu siihen kipuun ja kärsimykseen ja ymmärtää, että se ei satu taikka tuhoa häntä, vaan se puhdistaa ja hoitaa ja on kaikkein parasta. Ja jotenkin tällainen niin kuin jäi mun sydämelle ja sitä mä oon halunnut jakaa, että suostutaan siihen lihan kuolemaan. Suostutaan siihen, koska se on puhdistavaa kärsimystä ja kipua, joka puhdistaa. Ja me saamme sen jälkeen, kun Jumalan henki, Jumalan sanan kautta saa puhdistaa, niin me saamme iloita ja riemuita siitä, että ne synnin kaikki, mitä synti tekee, aiheuttaa kärsimystä, kipua ja on tuhon, kun ne kaikki hoidetaan kuntoon, kun ihminen saa eheytyä ja parantua, niin hän saa iloita ja riemuita siitä. Ja se on todellista lihan kuolemaa. Elikkä lihan kuoleman päämäärä ei ole pelkkä kärsimys, vaikka siihen kuuluu se, vaan se on, että sä saat ehyimmin sydämin iloita ja riemuita siitä, että Jumala on poistanut sen, joka tuottaa tuhoa sulle ja rikkoo sut. Ja hän on luonut uutta sun sydämeen. Hänen tahtonsa mukaista kaunista, hienoa, pyhää, puhdasta. Ja sä saat iloita ja riemuita siitä. Ja sen mä oon kokenut, että se on todellinen lihan kuolema. Se on se todellinen lihan kuoleman sanoma. Ja siihen Jumala kutsuu meitä. Ja sitten me liikutaan tässä Jumalan sanan alueella erilaisissa asioissa. Ja nyt me lähdetään sellaiselle alueelle, joka on tuotava esille myös niin kuin tässä ajassa. Ja ennen kuin tuon sitä esille, niin sanon, että meidän tulee keskittyä Jeesukseen. Ja meidän keskipiste on aina tuolla Jeesus. Jeesus on aina uskon keskipiste. Mutta silloin kun Jeesus on meidän uskomme keskipiste, niin siihen kuuluu kaikki asiat, mistä Jeesus opetti, mitä Jeesus kohtasi. Ja tuon tällaisen yhden asian Luukkaan evankeliumista 9.10.11.12, kuinka perkele kohtasi Jeesuksen. Ja mä luen tämän teille. Niin hän vei hänet Jerusalemiin ja asetti hänet pyhäkön harjalle ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas, sillä kirjoitettu on. Hän antaa enkeleiden käskyn sinusta, että he varjelevat sinua ja he kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaas kiveen loukkaisi. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, sanottu on, älä kiusaa Herraa sinun Jumalasi. Jos sä katot sun raamattua, niin sä huomaat, että salmi 91.11.12, perkele siteraa. Mitä raamattu sanoo? Että perkele on valheen isä. Hän ei pysy totuudessa eikä hän voi puhua totuutta, koska hän on valheen isä ja hän on valettelija. Mitä tää tarkoittaa silloin, että hän siteraa Jumalan sanaa? Jos sä otat sen salmi 91.11.12 ja vertaat sitä, mitä salmi sanoo ja mitä perkele sanoo, niin sä huomaat yhden hämmästyttävän asian. Sä huomaat, että hän jätti sanoja pois. Se näytti, se muistutti Jumalan sanalta, mutta hän jätti sanoja pois. Ja tiedätkö mitä? Jokainen Herran opetuslasten sukupolvi, jokainen sukupolvi, joka tulee uskoa ja pelastetaan Jumalan toimesta, niin jokainen sukupolvi joutuu käymään tämän saman läpi, minkä Jeesus kävi. Ajatelkaa sitä, että Jeesus on saatanan luoja. Isä ja poika yhdessä loi enkelit, ihmiset, maailman ja kaiken, mitä täällä on. Ja luotu, joka lankesi syntiin, paholainen, luotu,
hän tulee luojansa eteen ja sanoo, että jos sinä olet Jumalan poika, kyseenalaistaa, että oletko hän ollenkaan Jumalan poika. Jos hän menee luojansa eteen, niin ei hän sinua pelkää tippaakaan, vaan hän tulee sinkin eteen ja sanoo, että oletko uskovainen. Ja mä oon itse huomannut, että semmoinen eksytyksen yksi erikoispiirre on, että se toimii aina näin, että et sä ole uskovainen, jos et sä toimi näin. Et sä ole uskovainen, jollet sä röhki niin kuin sitä, ellet sä niin kuin nauraa jotakin pyhää nauraa ja käyttää niin tai näin, niin et sä ole uskossakaan. Tai jotakin muuta. Perkele syyllistä ja syyttää, eksytys syyttää, että et sä ole kunnon oikea uskova. Vaan nyt sun täytyy tehdä ja todistaa tämä asia. Ja sitten perkele vääristää Jumalan sanaa. Hän ottaa sieltä jotakin pois, tai sitten hän lisää sinne jotakin. Ja sitten jos me emme tunne Jumalan sanaa, mitä Jeesus sanoi, te eksytte, koska te tunne kirjoituksia Jumalan sanaa ja Jumalan voimaa pyhä henki. Elikkä jokainen uskova, jokainen sukupolvi joutuu kohtaamaan tämän saman kiusauksen. Ja perkele hän ei luovu, vaan hän tulee uudestaan ja uudestaan. Ja nyt kun me ymmärretään ja tajutaan sitä, että kuinka röyhkeä hän on, että hän ei edes vaihtanut tulla luojansa eteen, niin hän yrittää meitäkin eksyttää. Ja millä tavalla? Hän vääristää Jumalan sanan niin, että se näyttää, että se on Jumalan sana, mutta se ei ole. Ja jos me ei tunneta Jumalan sanaa, niin se uppoaa kuin veitsi voihin. Ja tämän haluan sanoa, ja kun koen sen voimakkaan sydämellä, tutkikaa, kootelkaa mitä sanon, että mitä itse on ollut keskusteluissa ja yhteyksissä monien uskovien kanssa, niin on huomannut, että tämä ei kaikkiin koske, mutta isoa ryhmää. Tänä ajan ongelma on se, että monet uskovat lukee hengellisiä kirjoja 95%. Ja niistä hengellisistä kirjoista pieni prosentti on tulella Jumalan hengistä syntynyttä, oikeaa Raamatun opetusta. Iso osa näistä kirjoista on eksittäviä oppeja, kaiken näköisiä huuhaa juttuja, jotka näyttää, mutta niihin laitetaan ja otetaan pois. Ja sitten uskova lukee ehkä muutaman prosentin Jumalan sanaa. Jos me tällä tavalla toimimme, niin on selvä asia, että me eksymme, emmekä tunnista totuutta, emmekä eksytyksiä, emmekä pääse eteenpäin. Ja sen takia, mä muistan, haluan kertoa tämän, kun olin silloin just tullut usko ja nuori uskova, mä kiersin kaikki paikat ja kävin kaikki kuppikunnat läpi ja oikein halusin etsiä ja löytää koko ajan Jumalan sanan opetusta. Ja luin kirjoja valtavan määrän ja sitten mä huomasin, että mä olen ollut aika sekaisin. Ne sanoi sitä, se oli totta. Ne kumosi sen, se oli, ei ollutkaan totta, tämä on valhe. No sitten mä menin sinne, ne kumosi taas tämän, ja nyt tämä on totuus. No sitten kun mä menin tonne, niin nyt tulikin uusi totuus. Että, ja sitten se vaan jatkoi, ja mä olin tosi sekaisin. Ja mä ahdistin, että mitä ihmettä, että voiko tämä usko olla nyt näin vaikeaa. Ja mä ahdistin tosi paljon. Ja sitten tapahtui se, että Jumalan pyhä henki puuttui mun elämään. Ja mä koin rukouksessa, mulle sanottiin, että Petri, älä luo enää yhtään mitään muuta kirjaa kuin Raamattua 5 vuoden ajan. Lue vaan minun sanani 5 vuotta. Ja mä tein niin, että mä aloin lukea vaan Raamattua. Mä en lukenut mitään sen aikana, mitään muuta kirjallisuutta. Mä vaan luin Raamattua. Ja silloin, kun mä luin Raamattua, mä aloin huomaamaan, että ne vääristymät ja monet asiat, mitä sydämellä oli ja joka aiheutti ahdistusta, niin yksi toisensa jälkeen Jumalan sana alkoi osoittamaan ja näyttämään, että miten nämä asiat on ja mikä on totuus, sen alkoi niin oikeilemaan. Ja mä sain siitä valtavaa niin kuin iloa ja riemua ja semmoista niin kuin luottamusta. Ja sitten Jumala opetti mulle sen asian, että olkoon kuka tahansa kysymyksessä, jos sä rakastat Jumalaa, niin Jumala avaa sulla hänen sanansa. Siinä ei kysytä oppiarvoa eikä titteliä, vaan siinä kysytään sydäntä, pientä nöyrää sydäntä, jonka Jumala tekee. Itsessään hän ei olla pieni eikä nöyriä, vaan jotakin muuta. Mutta hän vaikuttaa sen, ja sitten kun me rakastumme häneen ja rakastamme häntä ja tutkimme hänen sanansa, niin hän alkaa avaamaan sitä meille, jokaiselle. Vaikka olisi ollut oppikoulussa tai apukoulussa, eikä osaisi oikein, jos luki häiriö, niin Raamattu sanoi, että hullukaan ei siitä tieltä eksy. Kaikille hän avaa sen totuuden, jos me rakastetaan. Ja jotenkin se on mua niin kuin siunannut. Ja mennään vähän eteenpäin tästä Raamatusta. Hebraanan 12. luku luetaan tuosta 1, 2 ja 3. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistaja ympärillämme,
Pankaamme mekin pois kaikki, mikä meitä painaa ja synti, joka niin helposti meidät kietoo. Ja juoskaamme kestävinä edessämme olevassa kilvoituksessa. Silmät luotuna uskon alkaa ja täyttäjää, Jeesukseen, joka hänelle tarjolla olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä, joka syntisiltä on saanut kärsiä sellaista vastustusta itseänsä kohtaan, ettette väsyisi ja menettäisi toivoanne. Hyvin usein pelastuksen riamu voi vaihtua väsymykseen ja toivon menettämiseen ja masennukseen. Ja läksyä läksyn päälle ja käskyä käskyn päälle ja semmoiseen suorittamiseen. Ja uskosta voi tulla semmoinen ahdistava, kuristava. Ja mitä tässä Raamattu sanoo? Että meidän tulee luoda, meidän silmämme tulee kiinnittää uskon alkaa ja täyttäjä Jeesukseen. Ja kun me kiinnitämme katseemme Jeesukseen, niin silloin, ja ajattelemme häntä, niin mitä Raamattu sanoo? Me emme väsy. Emmekä menetä toivoa. Millä tavalla me voimme kiinnittää katsemme Jeesuksen, ajatella häntä? Me luemme Jumalan sanaa, me uskomme Jeesuksen, niin kuin Raamattu opettaa. Me katselemme sitä, miten Raamattu opettaa ja miten Jeesus toimii. Mua siunaa valtavasti Jeesus ja mä välillä aina luen sitä, että mitä Jeesus toimii. Mä ikään kuin tarkkailen sitä, miten hän toimi tossa ja miten hän teki. Ja mä oon siunannut valtavasti, kun hän meni sille kaivolle ja samarialainen nainen oli siellä. Ja sitten hän kohtasi sen naisen ja se nainen ihmetteli, että kuinka sinä juutalainen mies tarjoat minulle vettä ja toimit tälleen. Opetuslapset vähän melkein jo nuhteli, että miten sä nyt noin kohtaat sitä naista. Ja Jeesus meni ja kohtasi ja rakasti. Ja jos sä alat tutkimaan ja katselemaan sitä, millainen Jeesus on, ja alat uskomaan Jeesukseen, niin kuin Raamattu opettaa, niin sä saat alkaa sen väsymyksen ja sen, että sä masinat, mitä toivot sen jälkeen, sä saat alkaa tiedä, että sä iloitsemaan ja riemuitsemaan siitä, että millainen hän on, mitä hän tekee. Mä itse muistan monia asioita, tässä menisi vaikka kuinka pitkään, mutta otan sellaisia asioita esille, että mä oon joskus ollut elämässäni ja uskon elämässä taakotettu ja ahdistettu monilla asioilla. Ja mä muistan erään kerran, kun mulle tuli sellainen, että mulla alkoi kasvaa tänne kurkkuun. Ja se tukki mun ruokatorven niin, että se oli puoliksi niin kuin tukossa. Ja mulla oli vaikea syödä ja 1,5 vuotta sitä tutkittiin eikä löydetty mitään. Sitten lääkärit alkoi sanomaan, että se on niin kuin psykosomaattista tällaista niin kuin mielen ongelmaa, että ei sulla ole mitään niin kuin siellä. Että hoitous laitetaan, jos sä vielä tuut niin. Sitten Jumala puhui voimallisesti mulle, että hän parantaa minut lääkäreiden kautta. No hän olisi voinut parantaa, tiedät sä itse. Mutta hän sanoi, kun mä rukoilin sitä, mä olin todella ahdistunut. Niin hän sanoi, että mä parannan sitä lääkäreiden kautta. Ja että sä voit ajatella sitä, kun sulla on ruokatori puoliksi kasassa ja sä ootat aina ootin vaimon ja soitin, että tuun nyt kotiin, että kuolema tulee. Tuntui tosissaan, että kuolema tulee, niin koko ajan olet sellaisessa, että joku sua kuristaa, että oikein tiedä mikä sulla on. Se oli todella ahdistava olotila. Ja sitten mä olin tosi ahdistunut siinä useita kuukausia. Ja sitten tapahtui se, mitä Raamattu tässä sanoo. Mun sydämme alkoi niin kuin tulee semmoinen sana, että kiittäkää joka tilassa. Mä ajattelin, että ei jaksa, että miten tällaisessa tilassa voin kiittää. Ei. Ja sitten se vaan tuli tiedä, että sä kiitä joka tilassa, Herra. Ja sitten mä ajattelin, että mulla ei ole enää mitään jäljellä tästä muuta, että mäpä kiitän Herraa. Mä aloin sitten kiittämään. Mä sitten rukoilin, että anna uskoa ja mä haluan kiittää. Kiitos Jeesus, että halleluja. Ja halusin sitten ihastua ja rakastua enemmän vaan Jeesukseen. Ja sitten tapahtui tietysti semmoinen ihmeellinen ihme, että Jumala nosti pois minut siitä väsymyksestä, masennuksesta, kivusta, kärsimyksestä. Se ei lähtenyt pois sieltä se luupiikki, vaan se edelleen paino. Mutta mä en enää sillä tavalla kiinnittänyt siihen huomioon. Vaan mä saan iloita riemota siitä, että mä oon Jumalan lapsi, tapahtui mitä tapahtui. Että mun päämäärä ei ole täällä, vaan siellä Jumalan taivaassa. Ja tiedättekö mitä? Kun mä iloitsin ja riemotsin, niin siinä ei enää pitkään mennyt, kun Jumala johdatti mut lääkärin luokse, joka oli huipputaitava, joka sitten suostui leikkaamaan sen
sitten vaikka aluksi sanoi, että hän ei leikkaa, koska sulla äänihuulet ja jänteet voi mennä, sä et enää koskaan pysty puhumaan, tässä on isot riskit. Ja kumminkin se tehtiin. Elikkä mä itse myöhemmin ajatellut sitä, että jos mä olisin ollut siinä masennuksessa ja ahdistuksessa, niin olisiko se vielä jatkunut? Ja voiko se olla niin, että kun me iloitsemme ja riemuitsemme, niin Jumalan mahdollisuudet alkaa niin kuin liikkumaan ja me saadaan iloita ja riemuita, kun me katselemme Jumalaa ja kiitämme häntä siitä, huolimatta miltä tuntuu ja vaikka minkälainen meidän elämän olosuhteet on. Jos me kiitämme häntä, niin me alamme nähdä Jumalan mahdollisuudet, Jumalan teot. Mutta jos me emme sitä tee, niin me keskitymme vaan kipuun, kärsimykseen, lihaan, masennukseen ja kaikkeen. Ja me emme näe mitään muuta, me emme vaan niin kuin pimeämmälle. Ja se on kuin lumipallo, jota saatana pyörittää, joka tulee vaan isommaksi, pimeämmäksi. Mutta sitten kun sä avaat sun sydämen Jumalalle, niin silloin se lähtee toiseen suuntaan. Ilo ja riemu tulee sydämeen. Ja sen sanon, että se kokemus sen jälkeen, niin se on yksi elämän tärkeimpiä kokemuksia ollut mun elämässä. Niin kuin Raamatussa sanottiin Jooseville, että tein sinut hedelmälliseksi missä? Kärsimystesi maassa. Hän oppi siellä iloitsemaan kärsimyksen keskellä, koska hän keskitti elämänsä Jumalaan. Kaikki valtiaaseen Jumalaan, ei niihin kärsimyksiin. Me jokainen joudutaan kohtaamaan kaiken näköisiä asioita, mutta kaikessa tilassa meidän tulisi oppia kiittämään ja Jumala auttaa meitä siinä. Ja sitten Matteus 6. Ja tämä on semmoinen niin kuin tärkeä asia, joka me usein unohdetaan. Siis tämä on todella voimakas sana. Matteus 6, 14-15. Sillä jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaallinen isänne myös antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna ihmisille anteeksi, niin ei myöskään teidän isänne anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Tiedätkö mitä? Uskovien ja seurakuntien keskellä on kuin syöpä anteeksi antamattomuus. Ihmisten sisällä, siellä yhteisön sisällä toisinsa kohtaa, toisiin yhteisöön kohtaa, anteeksi antamattomuus. Kun se teki sitä, se teki tätä. Tämä Raamatun paikka pitäisi olla siellä jossakin ovella, kun lähdetään ulos tai jossakin näkyvällä paikalla kotona aina tehdä, että me nähtäisiin sitä. Kuinka vakavasta asiasta on kysymys. Jos me emme anna anteeksi ihmisille, niin Jumala ei anna meille anteeksi. Ja mitä me sanotaan Jumalasta, että Jumala on anteeksiantava Jumala? Kyllä on. Jumala on anteeksiantava Jumala, mutta mihinkä Jumala on kytkenyt anteeksiantamuksen? Parannuksen tekoon, että me teemme parannusta synneistämme, että me annamme anteeksi ja hylkäämme katkeruuden. Silloin me saamme anteeksi. Me emme saa anteeksi antamusta Jumalalta, jos me elämme katkeruudessa vihassa ja emme tee parannusta. Vaikka kuinka sanoisi pappi tai kirkkoherra tai kuka tahansa, että synnyt on anteeksi, niin ne ei ole annettu anteeksi. Jumalan sana, Jumala itse määrittelee sen. Että meidän tulee tehdä parannusta ja meidän tulee antaa ihmisille anteeksi. Ja mä kerron semmoisen tarinan, tosi tarinan itsestäni, kuinka tämä on totta. Mä aikoinaan yhden veljen kanssa ja oli samanlainen vähän voitelu kuin näille veljille. Hän lauloi väkevästi ja soitti. Ja mä kiersin hänen kanssaan sitten evankeliumin julistamassa pelastamattomille pelastuksen sanomaa. Ja mä aina sanoin sille kaverille, että laula vaan ja laula. Ja kun hän lauloi, niin mä aina sanoin, että laula vielä, niin mä en voi vielä niin kuin tulla puhumaan, että laula vielä. Ja hän lauloi ja hän lauloi voitelussa. Ja sitten se tavallaan niin kuin valtasi se innotus ja niin kuin se rakkaus murti. Se lauloi sellaisia vanhoja verilauluja, sitä Jumalan pyhdestä rakkaudesta. Se murti mua ja sen jälkeen oli helppo mennä siihen niin kuin julistamaan. Ja me useampi vuosi tehtiin hänen kanssa tällaista työtä ja sitten hän yksi kaksi päätti, ettei hän enää halua. Että hän ei halua enää munkaan mennä sinne. Ja mua se ahdisti ja suututtikin. Ja siitä meni muutama vuosi. Mä olin käynyt Venäjällä useamman vuoden. Ja sitten mulle tapahtui semmoinen juttu. Tämä on kaikki ihan totta. Mun lonkkaa tuli semmoinen kipu, että mä en pystynyt kävelemään ja liikkumaan. Ja mä olin sopinut Venäjälle, että mä tuun silloin ja ne kokoukset siellä silloin. Ja se päivä vaan lähestyi ja mä en pääs liikkumaan. Mä en voi mennä minne. Ja sitten mä rukoilin ja sanoin, että Herra, mitä tämä tarkoittaa oikein? Että
sä oot antanut tän työn ja pitäis mennä sinne, mä pääs minne. Et puhu mulle ilmeisesti, mitä ihmettä. Ja muutama päivä ennen kuin piti sinne Venäjälle mennä, niin mä näin unen, jossa Jumala puhuu mulle. Näytti sen veljen. Ja sanoi, että Venäjällä sä et pääse, ellei sano anteeksi tälle veljelle. Ja silloin mä tajusin sitä, että se oli semmoinen niin kuin tien tukkona mun elämässä, että mä voisin uskossa mennä eteenpäin ja tehdä oikeasti tiettyjä asioita, mitä Jumala halusi. Se anteeksi antamattomuus mun sydämessä oli tuke sille, että Jumala halusi viedä eteenpäin. Ja sitten mä heräsin aamulla aikaiseen ja se uni oli kirkkaasti mun mielessä. Ja kuule, mä katoin kelloa, en muista oliko se 7 vai 8, kun mä ajattelin, että se kaveri on herännyt, mä soitin sinne. Ja mä sanoin sille, että nyt on tämmöinen ja mä pyydän anteeksi. Ja se tietenkin sitten antoi anteeksi. Ja silloin kun mä sen sanoin, niin mä en pysty sitä niin kuin sanomaan, mitä tapahtui. Mutta tää lonkka, joka oli kipeä, oli lähes terve. Ja sitten kun mä myin Venäjälle, niin se oli täysin terve. Elikkä Jumala pysäyttää meitä, jos me emme tee niin kuin Raamattu opettaa, jos meidän sydämessämme on poispantavaa ja me emme halua emmekä näe sitä ja joskus me emme välttämättä edes muista sitä, niin Jumala kumminkin pysäyttää ja haluaa niin kuin, että me saamme mennä eteenpäin. Mulla on 2 Raamatun kohtaa enää tässä. Mä haluan nää sitten lukea, niin pidetään väliaika. Raamatussa sanotaan näin, että 1 Johannes 4. Siitä me tiedämme pysyvämme hänessä ja hänen pysyvän meissä, että hän on antanut meille henkeänsä. Ja me olemme nähneet ja todistamme, että Isä on lähettänyt poikansa maailman vapauttajaksi, joka tunnustaa, että Jeesus on Jumalan poika, hänessä Jumala pysyy ja hän Jumalassa. Ja me olemme oppineet tuntemaan ja uskomme sen rakkauden, mikä Jumalalla on meihin. Jumala on rakkaus, joka pysyy rakkaudessa ja se pysyy Jumalassa ja Jumala pysyy hänessä. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä. Sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon. Sillä pelossa on rangaistusta, joka pelkää, se ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Mä luen kohta tästä muutaman jakeen lisää, mä pysähdyn täällä. Tää on semmoinen asia, että tänä päivänä uskovat pelkää. Ihminen voi olla tällaisten uskonnollisten perintäissääntöjen siteissä. Ja hän saattaa vaikka tietääkin sen, että on enemmän. Ja Raamattu puhuukin tässä totuutta. Mutta kun enemmistö ei usko niin, niin hän pelkää ihmistä. Hänellä on ihmispelko sydämessä. Tai sitten joku pelkää henkivaltoja. Että heti kun mä alan palvelemaan Jumalaa, niin henkivallat hyökkää perkeillä on irti. Että mä en mene eteenpäin tästä, että mä jään niin kuin tähän. Ja on monen näköisiä pelkoja. Ja meillä voi olla pelkoja, mitä me olemme lapsuudessa kokenut ja kannamme niitä vielä niin kuin mukanamme. Ja mitä Raamattu sanoo? Pelko ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta. Silloin kun me pelkäämme jotakin, niitä mitä äsken toin esille, niin siellä on aina syyllisyys. Sielun vihollinen ja synti vaikuttaa rangaistusta ja syyllisyyttä. Ja pelkoa meidän sydämessämme niin, että me emme pääsisi vapaaksi ja jäisimme sen pelon niin kuin vangiksi. Mutta mikä on ratkaisu siihen? Me ollaan puhuttu paljon tässä Jumalan rakkaudesta. Ja se, että meidän tulisi rakastaa Jumalaa ja Jumala ilmoittaa itsemme. Tähänkin pätee se. Jos me pelkäämme jotakin, jos joku meitä orjuuttaa, ihmisopit tai mikä tahansa, tai me pelkäämme henkivaltoa tai joku lapsuuden trauma on pelkona sydämessä, niin kun sä avautut Jumalan rakkaudelle, niin Raamattu lupaa, että Jumalan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon. Ja alkuteksti sanoo voimakkaammin. Ei vaan karkota, vaan se heittää sen ulos. Se kerta kaikkiaan heittää sen ulos, eikä sillä ole mitään valtuuksia sun sydämessä, kun sä annat Pyhän Hengen Jumalan rakkauden vaikuttaa sussa. Me rakastamme, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Jos joku sanoo, minä rakastan Jumalaa, mutta vihaa veljensä, niin hän on valettelija. Sillä joka ei rakasta veljensä, jonka hän on nähnyt, se ei voi rakastaa Jumalaa, jota hän ei ole nähnyt. Ja tämä käsky on
meillä häneltä, että joka rakastaa Jumalaa, se rakastakoon myös veljensä. Mä sanon tästä ihan lyhkäisiä ajatuksia, ja sitten sen jälkeen mä luen Sefanin kirjasta yhden jakeen ja päätän siihen, ja sitten tulee tauko, ja sitten tulee se seuraava raamatutunti. Mutta pikkusen pohjustan sitä seuraavaa raamatutuntia. Tässä sanottiin näin, että joka ei rakasta veljeänsä, jonka hän on nähnyt, se ei voi rakastaa Jumalaa, jota hän ei ole nähnyt. Ja tämä käsky on meiltä, että joka rakastaa Jumalaa, se rakastakoon myös veljeänsä. Silloin kun me lähdetään toisessa raamatutunnissa tutkimaan seurakuntaa, me nähdään siitä, että kuinka tärkeää tämä raamatun sanan opetus on. Että se on käsky, että jos me rakastamme Jumalaa, meidän tulee rakastaa veljeä. Se on Jumalan käsky. Ja valitettavasti tämä Jumalan käsky, niin tätä on laiminlyöty todella paljon. Ja jotenkin mä koen sitä ja uskallan sanoa sen, ja se tulee esille tuossa toisessa raamattutunnissa, että Jumala ennallistaa seurakuntansa takaisin alkuseurakunnan tilaan. Ja silloin kun hän sen ennallistaa takaisin alkuseurakunnan tilaan, niin siellä tapahtuu samoja asioita, mitä tapahtuu apostolien teoissa. He rakastaa toinen toisiaan. Ja silloin kaikki kaunat ja kaikki laitetaan pois sydämestä. Ja silloin me saamme nähdä todellista Jumalan voimaa. Ja sitten tällainen raamatun paikka, joka olisi hyvä, että se olisi tulikirja, niin meidän sydämimme kirjoitettu Sefania 3.17. Herra sinun Jumalasi on sinun keskelläsi sankari, joka auttaa. Hän ilolla iloitsee sinusta, hän on äänesi, sillä hän rakastaa sinua. Hän sinusta riemulla riemuitsee. Ajatelkaa, mitä Jumala sanoo sanassaan. Te tiedätte, että ihmisen sisimpään sydämeen on piirretty semmoinen niin kuin aukko, rakkauden aukko, Jumalan aukko, jonka vain Jumala ja Jumalan rakkaus voi täyttää. Ja te tiedätte sen, että tässä ajassa ihmiset kaipaa sankareita, on näyttelijöitä, muusikoita, urheilijoita, mitä tahansa. Valtavia niin kuin sankareita. Niin mitä Raamattu sanoo? Jumala on meidän sankari. Ja mitä hän tekee? Hän todella auttaa meitä. Ja hän iloilla iloitsee sinusta. Hän on äänetty. Silloin kun Raamattu sanoo jotakin, joka on todella tärkeää, niin Raamattu toistaa. Täyttää toistoa. Ilolla iloitsee. Riemulla riemuitsee. Elikkä Jumalalle on tärkeää se, että hän rakastaa sinua, hän iloitsee sinusta ja hän riemulla riemuitsee sinusta. Ja arvaa mitä? Se, että hän iloitsee sinusta ilollaan, hän riemulla riemuitsee sinusta, että hän rakastaa sinua. Ja se kaikki pyhyys, se Jumalan rakkaus, kaikki hyvä, mitä hän haluaa tehdä, niin sä et voi ottaa sit mitenkään muuten vastaan kuin vastaamalla hänen rakkautensa. Rakastat häntä ja silloin sä saat sen kokea. Ja jos et sä häntä rakasta, niin silloin sä et saa kohtia sitä, mitä Jumala on ja mitä hän voi tehdä sun elämässä. Ja jotenkin kehotan sitä, että kohottakaa me katseemme Jumalaan ja nähkäämme hänet sankarina, joka auttaa ja ilolla iloitsee meistä. Minkä takia? Koska hän rakastaa sinua ja hän sinusta riemulla riemuitsee. Ja joo, mä haluan toistaa tätä. Arvaa minkä takia. Raamattu sanoi, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ja sitten kun mä oon lukenut Raamattua, Paavalin kirjeitä ja luen täältä Raamattua, niin Raamattu toistaa asioita niin kuin koko ajan. Raamattu, kun lähdet tutkimaan niitä Raamatun kirjoituksia, niin se Raamattu toistaa niitä asioita uudestaan. Raamattu ei olekaan sellainen, joka on pitkä rimpsu sääntö. Sitten kun sä oot vähän aikaa mennyt, sä et enää muista, mitä siellä oli, vaan Jumala muistuttaa meitä. Minkä takia? Meillä on aika lyhyt muisti, vaikka me ollaan Pyhässä Hengessäkin välillä. Meillä on lyhyt muisti. Sen takia on hyvä, että me tutustumme Jumalan sanaan. Ja haluan tähän, viimeiset lauseet haluan sanoa tähän ekan raamatutunnin päätteeksi, että kun mä itse luen Jumalan sanaa aina kun luen ja pyrin päivittäin lukemaan, mä oon tiedostanut niinku sen, että mä en voi alkaa lukemaan sitä niinku sanomalehteä tai niinku romaaniin, että nyt mä luen sitä tuosta voin. Vaan mä oon tiedostanut sen hyvin voimakkaasti, että mä aina pyydän rukouksessa, avaa minulle sinun sanasi. Minkä takia?
Mulla ei ole itsellään mitään kykyä tai kapasiteettia sitä ymmärtää. Ainut, joka voi sen avata mulle, on Jumala. Ja sitten, kun me luetaan sitä Jumalan sanaa, ja luetaan, niin me ei lueta sitä niin kuin romaania ja sanomalehteä, vaan sä voit pysähtyä ja kysellä Jumalalta, mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten jos sä oot siinä uskon kasvun vaiheessa, niin Jumala vastaa sulle. Ja sitten jos sä et ole siinä uskon kasvun vaiheessa, niin hän ei vastaa sitä vielä, mutta myöhemmin hän vastaa sulle. Mutta se mikä on tärkeää on se, että sä luet Jumalan sanaa. Pidät sitä tärkeänä ja otat sellaisen niin kuin lähtökohdan. En sua käske tähän näin, mutta sanon näin, että mä uskon, että Jumala haluaisi, että 95% lähes 100% me luetaan Jumalan sanaa ja vaan 5% netistä tai muiden kirjoja. Minkä takia? No sen takia, että kaikkien meidän muiden kirjoitukset Jumalasta on vajavaisia. On vain yksi täydellinen ilmoitus, joka on sua varten täydellisenä, ja se on täällä Jumalan sanassa, Raamatussa. Se on ainut täydellinen ilmoitus. Sen takia meidän tulisi oikein iloita siitä, että mä haluan tutkia sitä. Ja mä en halua tässä enempää, että otetaan tässä semmoinen 10-15 minuutin tauko ja sitten otetaan toi seuraava raamattotunti. Ja sun ei ole pakko jäädä paikalle, mutta haluan nopeasti sanoa, että koen, että se voi olla todella tärkeää, että sä jäät paikalle, koska me lähdetään katsomaan sitä, mitä Jumala sanoo seurakunnasta. Ja se on jotakin tärkeää, mitä hän sanoo. Olkaa kaikki tässä hetkessä siunattuja. Thank you.